Poika, tuo nyt se mun puhelin tänne. Siis tääkö? Mä haluun lukea ne koulun lähettämät viestit. No, okei, faija. Tässä on. No niin, tänne se. Faija. No niin, katsotaan, mitä se koulu on lähettänyt. Faija, ei siellä ole mitään viestejä. Täällä on tullut viesti rehtorilta. Jani-Petteri kiusasi törkeästi toista oppilasta. Faija, ei se oikeasti ollut niin vakavaa. Mitä tämä tarkoittaa? Miten selität tämän? No joo, Faija, kuulehan.